Moikka! Kiva, että olet taas messissä. Ja tosiaan tämän videon aiheena on tämän käyttöauton Kian huoltaminen leimakuntoon. Eli takajarrukilvet ja takaapsianturit vaihdetaan tällä videolla. Jos jotakuta kiinnostaa ylipäätänsä, miten vaihdetaan tai ei ole mitään tietoa ja näin, niin siitä sulle jonkinnäköistä esimerkkiä. Totta kai automallista riippuen on erilaista settiä siellä takapäässä purettavana ja sen semmoista. Mutta mä oon toisen puolen nyt vaihtanut sen, mikä oli ihan murennenut tai siinä kunnossa, että oli viime katsastuksessa tullut huomautus tai korjauskehotus. Ja nyt mä vihdoin ja viimein pääsen sitten vaihtamaan, kun mulla on toi leima edessä. Ja mulla on ollut nyt vähän kiirettä, mä oon piti skidihuoneen seiniä tehdä pintaremonttia, eli maalaa seinät ja tapetoida, mutta sit sekin lähti vähän käsistä. Päätettiin laittaa sitten koko huoneen uusiksi ja siinä on nyt mennyt tää koko viimeinen lomaviikko sitten rullannut, ja kauheasti sitä mitään omaa saanut tehtyä. Mutta mennään itse tän videon pariin ja katsotaan miltä tää toisen puolen jarrukilpi oikein näytti. Tommosta aika murentuneessa kunnossa. Ja tosiaan tarvikkeena ei ollut näitä saatavilla mistään, niin kävin Kialta Delta-autosta itse asiassa kävin tilaamassa ja olikohan yhteensä 68€ kaksi kappaletta. Semmoset alkuperäiset. Ja sitten ABS-anturi tilasin tarvikkeena ja nää oli 35€ toimitettuna molemmat. Ja siellä on sitten ABS-tunnistin. Ihan ensimmäiseksi irrotetaan ton satulan pultit tosta, sitten ton tuen pultit tosta takaata. Sitten saadaan toi käsijarru kautta jarrupaketti tosta pois eestä. Sitten otetaan täältä toi pultti irti ja sitten saadaan toi jarrulevy siitä pois. Joo. Eli nyt meillä on tää pyörän napa tässä. Tää kuppi lyödään tästä pois ja sen takana on napamutteri, joka otetaan irti, niin saadaan tää napa vedetty tosta veke. Joka paikassa pitää huudattaa tätä konetta. Eli tommonen kuppi siellä oli. Ja sit tosiaan toi napamutteri tosta irti. Ja tässä on tää ABS-kehä. Se on tässä kunnossa. Nyt me ollaan siinä pisteessä, että meillä on toi napa irti. Ja tässä on tosi helppo nyt vaihtaa tää jarrukilpi. Nää kolme muuttaria tosta ehjänä irti, mikäli lähtee. Yritetään saada ehjänä. Ja sen jälkeen otetaan toi apsianturi tuolta pois. Se on täältä toisella puolelta pultilla kiinni ja sen jälkeen toi lyö tuolta. Niitä ei ikinä saa ehjänä pois, että se hakataan sieltä pois. Eli laitettiin vähän rostoffia siihen. Tosta pyöräytetään. Tää on vähän nihkeämpi. Sitten voidaan vähän edes takas ottaa. Totta kai jos lämpöä haluaa antaa, niin se on varmin tapa, että saa ehjänä irti sen pultin. Ja yllätys, yllätys. Ja tosiaan
tää ylempi pultti nyt katkes tosta ja mulla toisellakin puolessa katkes, mut mä en sitä jaksanut lähteä poraa. Se tulee muutenkin täältä alhaalta kiinni ja sit täältä saadaan vielä kiinni, niin se pysyy siellä tosi hyvin. Ja tän puolen jarrukilpi oli vielä ihan ok kunnossa. Ois mennyt varmasti leimalta läpi. Mutta mä päätin, että vaihdetaan nyt molemmat puolet samaan aikaan, että ikinä näistä ei tiedä, että missä hapes nää on, jos vähän koskee. Ja tosiaan ABS-valo mulla tuolla palannut koko ajan mittaristossa. Välillä aikaa jo pallo, välillä ei. Ja tää on tosiaan, onks tää nyt metallia vai metallia, todennäköisesti tää mun mielestä on. Ja tää on kans ruostunut ja sitä ajan kanssa vähän tälleen haurastunut tosta toi pinta. Niin se ei tunnista enää niin hyvin. Niin nyt otetaan toi hanturi tosta pois ja vaihdetaan uusia tilalle. Nyt meillä on toi tunnistin tossa, niin se hakataan tosta ulos. Siinä on meillä vanha tunnistin, se on nyt ulkona. Ja tässä on tää kehä, mikä noissa yleensä tuppaa jäämään, niin sekin pitää hakkaa sieltä ulos. Ja sitten tommosella pyöreällä viilalla nää ruosteet täältä välistä tasaiseksi, niin mahtuu toi uusi hyvin sinne. Tuonne koloon mä laitan nyt vaseliiniin, sitten paremmin menee se itse uusi tunnistin sinne. Ja nyt otetaan tosta toi pultti irti ja sitten tuolta pultti irti ja sisäpuolelta sitten se liitin, niin saadaan toi koko tunnistin tosta veke. Nyt on toi tunnistin täältä puolelta irti. Niin. Sitten meillä on täällä sisäverhoilu takana. Täältä nostetaan toi sivu pois ja tuolta tulee toi liitin. Tosta noin irti ja sit laitetaan uusi paikalle ja samalta tavalla tuolta ja sitten liitin kiinni. Tässä meiltä itse tunnistin. Noin. Ja se laitetaan nyt tuohon samalle paikalle kiinni. Joo, tosiaan tämän tunnistimen kanssa tuli pikku pulma. Eli mulla ekaa kertaa nyt, kun mä oon siis Autodokilta tilannut ja on niinku kussu homma. Niin tunnistin. Eli kun mä tilasin, niin siellä tiedossa oli, että molemmin puolin käy se tunnistin. Ja tosiaan en mä ottanut selvää sitä ennen, että onko ne täysin samanlaisia vai onko ne erilaisia. Niin kyllä se näissä on erilainen ja täälläkin sitten luki toi L. Ja toisella puolella vasemmalle siis kävi mulla se tunnistino. Ja tää oikeapuolimmainen, minkä pitäisi olla täysin sama näissä molemmissa kuvausten mukaan, niin tää ei käy, vaan tää on kans vasemmanpuolinen. Mutta mä nyt muokkaan tän yhden telineen paikkaa tosta, ja sitten tätä mutkatelinettä muokkasin, leikkasin sitä tosta. Mä en jaksa nyt palautella vaan, mä koitan saaks mä tällä skulaa, koska mulla on viikon päästä toi leima. Niin koitetaan saadaks mä tää silleen toimii, että toi valo tuolta mittarista sitten kans katois ja sitten tää ei hankais mihinkään kiinni, niin toivotaan parasta. Joo, elikkä tosta toi kiinnityspultin kohta, eli sen leikkasin siitä pois. Sitten mä tonne laitoin. Tää on tosi jämäkästi, tässä ei tuu tosta kyllä liikkumaan mihinkään suuntaan, vaikka siellä ei sitä pulttia nyt oo. Täältä toi L-muotoinen putki on leikattu ja siihen on tehty sitten suojattu toi johto. Täältä käännetty toi teline ja sitten täältä toi tonne läpivientiin. Mutta ylläri, tai en tiedä, mutta tarvikko osa, niin toi kumi oli tosi hauras, se meni heti paskaksi
Ja nyt mä otin ton liittimen pään tosta pois. Mä otan ton tosta veke. Ja sit mä otin tosta vanhasta. Otin ton tosta veke ja sitten vanhasta tosta johdosta otin tän alkuperäisen. Ja mä pujotan sen ton tilalle, niin saadaan sitten ehjä tonne. Ja sit laitetaan se sinne paikalle ja liitin kiinni ja sitten kasataan noin. Nyt on tää ehjä tossa ja se pujotetaan tonne. Noin. Ja liitin laitetaan sieltä kiinni. Ja tässä vaiheessa kasataan. Hetken aikaa sain nyt akkuun ladata ja tosiaan nyt on laitettu noin paikalleen tosta. Ja täältä toi menee tonne. Tuolta ja sieltä sisälle ja sisältä sitten kiinni. Nyt mä lyön vielä renkaa paikalleen ja käydään sitten koeajamassa ja todetaan parasta, että ABS-valo ei siellä palaisi enää. Nyt on rengas kiinni ja molemmille puolelle vaihdettu toi jarrukilpi ja sitten ABS-tunnistin toisella puolella vaatinut vähän enemmän modausta. Ja nyt meillä pitäisi palaa toi valo vielä ja sitten kun lähdetään ajamaan, niin se pitäisi kadota sieltä, sit kun saa se pyörimän nopeuden sieltä. Eli tuolla meillä palaa toi ABS-anturi. Nyt toivotaan oikeasti parasta, että se sieltä katois. Mä lähden tässä ihan pihateitä tai tämmöstä kotikatua ajella. Yes, eli nyt se on kadonnut tuolta. Eli nyt ei enää merkkivalo palaa. Saatiin se pois, saatiin se modaamalla sitä tunnistinta. Ei tarvinnut tilaa uutta jostain ja metsästä ja odottaa taas, että saadaan vaihdettu, niin saadaan hyvissä ajoin toi leimalle. Ja ei siinä. Tää nyt toimii tällä ja me palataan taas ensi videolla heti kun mä saan Previksen suhteen. Pääsen siihen aikaiseksi, kun saan sen huoneen remontoituun ja sitten rupean duunaa sitä taas, niin saadaan siitä video ulos. Ja koeajo kautta testivideo on kans tulossa, että niitäkin tulee tässä jossain vaiheessa. Mutta näillä mennään nyt eteenpäin ja kiva kun katsoit tämän videon, niin palataan taas ensi videolla. Se on moi!